By the way, ketkä pelaa futiksissa? Eikö siellä ole kun semifinaalit jo menossa tai jotakin? Vai onko jo finaali? Hollanti Englanti. Ja onko se finaali vai onko se semifinaali? Semifinaali on sen, koska Espanja eikös voittanut Ranskan. Ei kun. Enkä se meni. Voi Jeesus. Mutta kun menee nämä kaikki flaskit tässä jo. Se on vähän huono homma se. Yrittää olla pikkasen kärsivällinen tässä vielä ehkä. No. Siellä. Ei ollut kyllä kaikki. Kolmas. Missä on kolmas? Nää on sokeja, en näe. Missä se on? Tää vittua. Siellä!
okei, okay, en ollut valmis siihen. Menee huonosti vähän tämä homma. Down. Yksi hitti ja monta mulla on 4 fläskiä. Niitä olisi hyvä olla sinne toiseen vaiheessa ihan oikeasti. Hieno. Tässä on niin paska tää targetin homma, kun se sitten koko ajan ottaa väärän ja väärän ja väärän. Just näin. Jumalauta. Irti. Huononee. 2%. No joo. Se oli jo aika huono. Älä ota sitä. Väärä. Nyt sinä jäät. Sinä jäät. Minä päätin sen just nyt. Perkele. Tää on se yri. Ja siinä aika monta kertaa tätä pelattaisiin.